Tervetuloa uuden videon pariin. Pitkästä aikaa olemme täällä taas. Pidettiin tuossa tavallaan viikon taukoa, oltiin vähän lomailemassa tuolla Viron perukoilla. Kävimme vähän tuolla etelästä, niin tässä muutama klippi. Tää vittu rannista, täällä on päivänvala. Onko kaikki kunnossa? Halo? So we put our hands up! Sä liittää tässä just kaadettiin kaljaa mun niskaan. Tää on vittu hyvä. Kaikki on ilmaisen käytöin. Mihin jäi janojaa? Oikein ja vasen tappi, kun ne on mut tiimis, niin se on samat ja shakki matti. Baby skitsoa ja unohan syödä. Nyt mennään kattoo koottuja uutismoki ympäri maailmaa. Loistava valinta. Now to sport with Meredith Sheen. KTV has just learned the names of the four pilots who were on board the flight. They are Captain Sum Ting Wong, Wee Tu Lo, Ho Li Fook, and Bang Ding Ao. Along with the many weapons he already has. Ja sitten Vantaalle junaliikenteen arvioidaan takkuilevan ilkivallan vuoksi vielä koko viikon. Vantaalla tehdyn tihutyön tekijäksi ilmoittautui tänään verkkosivuillaan Suomen anarkistit. Poliisi ei ole kommentoinut tietoa. Rekolan asemalla Vantaalla on toimittajamme Reeta Salminen. Reeta. Tätä Rekolan raideasemaa, juna-asemaa voisi tällä hetkellä hyvällä syyllä kutsua Suomen raideliikenteen kipupisteeksi. Sunnuntain vastaisena yönä tuonne raiteiden väliin meni ilkivallan tekijä, joka rikkoi tuon turvalaitekaapin, joka siis... Thousands have been built here over the. For the wider region, I think one of your children's just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the North may change? I would be surprised if they do. My apologies. For the region. My apologies. South Korea's policy choices. Työtuomioistuin on tuominnut Suomen palomiesliiton 6 jäsenyhdistystä sakkojen työrahavelvoitteen rikkomisesta. Viime viikon aikana Saksassa on tehty useita polttopulloiskuja, muun muassa turkkilaisia moskeijoita liikennetyksiä vastaan. Mitä? Собака. Можно будет через интернет или в районном отделении МФС. Артём Васёв расскажет подробнее, что мне делает собака в студии, ребят. Я вообще кошатница. Mutta ohje pitää pysyä rentona, aika vaikee, kun tuuli saa pallit lepattaa tämän puvun sisällä. On tämän yksi meininen, koska kaikki palautetta kohtuun täyttä. Että rennosti vaihtuvat tilanne päälle. Former British serviceman Leslie Binns turned around to save a woman who collapsed while she was on her trek. But he's now attempting to scale the world's highest mountain again. He's going back and joins us now in the studio ahead of his next mission. Good morning. I think you have the wrong guest, sir.
You are Todd Landman, aren't you? Do you know, it's ever so funny. You look so heroic. I looked at this man, I thought, he doesn't necessarily look like a mountaineer. I think our mountaineer is that man behind us. That's the one. Saalhaalla pitäisi juosta pörssikurssit, mutta minä unohdin laittaa ne sinne. Nezbytné chyby. Sabina Laurinová, Roman Zach nebo Sandra Nováková. Speciální pozornost byste měli věnovat také herečce Evě Josefíkové. About 6:15 to 6:30, it has not let up at all. It is coming down pretty suddenly here in Springfield. You can see that the visibility has been reduced. I've seen countless spin-outs and then what do I do with that? Just sort of face it towards the sky, not towards the cameras. Upside down? Upside down. I've done it twice. You should have been watching. I wasn't watching. Euroopan ykkösteema on ollut ja pysyy tämä hullu lehmä. EU syytää karvan kasvattajia. Vuoden ykkösteema on ollut ilman muuta hullu lehmä. Täällä Indonesiassa vieraat otetaan yleensä vastaan lämmöllä ja ystävällisesti. Okei, once more. Täällä Indonesiassa vastaanotto on yleensä hyvin vieraanvarainen ja vieraisiin suhtaudutaan. Ken vois liekin sammuttaa? Mä ymmärrän, miten näin voi laittaa kameraa päälle. Varattu. Saatana. Halo. Uutistunti siirtyy myös uuteen tekstitysjärjestelmään. Se on nopeampi ja helppo lukuisempi. Entä sitten? Oh no, doesn't work. Uudet tekstit ovat myös aiempaa selkeämmät ja helppo lukuisempi. Ai jäällä kyllä Kyllä se hovimestari siellä vielä sun soiton jälkeen sanoi, että täällä on Väyrynen. Joo, mut hei, älkää lyhentäkö tätä ihan oikeasti. Ja tähän me varmaan voimmekin päättää historialliseen kädenpudistukseen. Ja sitä ennen kuin päätämme lähetyksen, kuitenkin sä. Sä on tosiaan edelleen vuoden aikaa nähden tuntä vielä. Väärä huonoa artikulaatiota. Musta melkein tuntuu, että jokainen teistä oli nähnyt noita klippejä, mutta me haluttiin kerrata ja tuoda niitä vähän takas. Legenda on sattunut paljon myös uutislähetyksissä. No, kyllä. Pekka Pouta on esimerkki. Pitäis katsoa, kun video olisi Pekka Pouta. Kiitos tästä. Nähdään sunnuntai-videon parissa. Nyt koitetaan pitää niinku taas putki päällä, eikä pitää taukoja. Mikä putki? 3 videoa per viikko. Tito. Mä ajattelin toi viikonlopun putki. Ai viikonlopun putki, no sehän käy.